No joo, eniten tässä autossa vielä vaivaa tää ulkonäkö ja oikeastaan tarkemmin tää loksu ja ovi. Eli tää ruskea väri, mikä niissä täällä toistuu. Lähtisiköhän se ihan tälleen pyyhkimällä? Joo, ihan vähän tohon kohtaan jäi vielä. Kokeillaan vähän vielä kovemmin tosta vetää. Ihan hyvä siitä tuli. Se näyttäisi nyt tolta. Siinä olisi siis ruosteeton ovi. Se on 2005 faceliftimallista. Tää on 2000. Ja siinä faceliftissä on eroa kai. Ainakin tää vilkku ja lokari tietenkin on erilainen, mutta ovessa varaus ja numerot mätsää. Se pitäisi olla ihan sama. Ja värikin pitäisi olla sama. Se näyttää hyvältä. Tää oli tosiaan satkun. Puhe oli tietenkin jo, että pelkkä pelti saa kaikki lasit sun muut ottaa pois, kun mä tarvitsen pelkän pellin. Tietysti aiheuttaa nyt vähän työtä. Tän ikkunamoottori pitää siirtää, samaten näkyy oleva lukkopesä irrotettu. Se pitää vaihtaa ja lasi asentaa. Olisikohan nämä johtosarjat samanlaisia, että niihin ei tarvitse koskea. Jos ei, niin saahan ne tästä tietenkin. Katsotaan miten tuo lähtee tuo lasimoottori. Lähtisikö tuolla yhdellä ruuvilla? Kai tässä mitään ihmeellistä. En tiedä. Ikkunamekanismi sieltä lähti. Mutta mites nää oli? Älyttömiä.
liittyy siihen ikkunan kiinnitykseen nyt jotenkin. Täytyy selvittää. Tänään nyt tuli. Kummas päässä ne oli? Oliko ne sittenkin täällä? Sitten vielä toi lukko. Lähtisikö se näillä vaan? Tässä tuli nyt nämä kaikki sähkötkin mukana. Tätä me varmaan ei tarvita. Jos on joku solenoidi tuolle lukolle. Tää taisi olla se airbagi. Toi oli ikkuna, moottori. Olisiko tää ollut sähköinen peili? Ja joku moduuli näille. Se voisi ehkä pystyä katkaisemaan tästä kohtaa. Avataan vähän ja katsotaan mitä tästä tarvii säästää. Se näyttää hyvältä. Ups. Se on siellä. Mihin se nyt lensi? Toivottavasti ei mennyt hajalle. Ikkunasysteemit. Eipä tälläkään jossakin välissä tietysti laitan vähän ehkä isompi prokkis sitten, mutta laittaa ne muovi-ikkunat tohon, mutta se ei sillä kiirettä. Meillä on ehjä lasi ja otetaan tämäkin paikalleen. Painaa mutta aika paljon ja me saatais varmaan tätä ovea aika paljon kevyemmäksikin ottamalla kaikki turha pois siitä. Joo, tätä pitää tutkia, että miten tää nyt täällä oli tää. No niin, pitäisi saada sitten apukuskillekin tehtyä tänne paikka. Ja kun tää lattia on näissä nelikuutosissa tällainen näin epätasainen, niin jo aiemmin hankin nämä Swagierin lattialevyt. Mä josta vähän leikkasin, että mahtuu tuo turvakaareen tuo boksi tonne ja siinä on tällaiset niin kuin jalat alla. Se pitäisi saada sinne pultattua. Ajatus on, että vedetään tuosta läpipultti lattian alta ja ehkä muutamasta kohtaa se kiinni. Ei se kovin kummosta kiinnitystä tarvi, mutta kunhan ei lähde lentoon sieltä missään tilanteessa tietenkään.
mitähän näille tekisi. Tässä on nyt toistaiseksi vielä siis ikkunoiden aukaisu ja jotain muuta. Tiedä, hätävilkkuja. Tarviiko semmoista koskaan. Tiedä, jos ne jänkisi tänne aukkoon, että niitä voitaisiin käyttää vielä. Nyt ennen kuin me laitetaan se penkki tähän paikalleen, niin täällä menee kaikki tosi ahtaaksi sen jälkeen. Eli nyt on se hetki laittaa nämä. No niin, siinä ne on. Nappulat siitä toimii. Siitä Pemarikin voisi ottaa tästä oppia. Ei se tarvitse kojelalta tai konsolit on kummempi olla. No niin, penkkirautojen sovitusta. Jotain tuossa on mennyt pieleen tässä tämän raudan mitoituksessa, että ihan ei tohon osukaan eikä se ruuvi niin kuin mene tuohon kunnolla, eli pitää vähän jyrsiä tai viilata reikää niin, että saadaan se menemään. Kyllä nämä penkkiraudat on ollut tähän nelikuutoseen semmonen murheenkryyni, että nämä on kolmannet jo, mitkä mulla tässä on. Ja nämäkään ei kyllä mitkään hyvät ole. Eli suosittelen kyllä vahvasti vaan, että tekee itse. No näiden pyöräkulmien säädöistä mä sain ihan hyviä vinkkejä ja se meni jotenkin näin, että kamperista lähdetään siis liikkeelle ja kamperi pitäisi säätää sillä tavalla, että se on 0 siinä vaiheessa, kun sun kääntökulma on 60% maksimista, olettaen, että käytät jotain log-kittiä, jossa kääntökulmat on jotain 55-65. Ja jos on jotain lähempänä alkuperäistä, niin sitten ehkä sama luku voisi olla 80%. Mutta joo, eli silloin siinä jää, kun renkaat on suorassa, niin sitten siinä on negatiivista kamperia yleensä jonkin verran. Jotenkin näin. Meidän pitäisi ekana ehkä mitata, mikä se todellinen kääntökulma meillä tässä on. Meillähän ei mitään log-kittiä ole, eli se ei varmaan ihan sinne 55-65 sentään mene, vaan jotain vähemmän. Mä en löytänyt nyt heti ihan speksiä, että mikä se BMW alkuperäinen kääntökulma on. E36 se taisi olla 38 astetta. Mutta lähdetään siis mittaamaan nyt eka se. Tää siis kaikki ennen kuin lähdetään näitä aurauksia säätää. Eli yritetään mitata toi maksimikääntökulma. Ja mulla olisi tällainen ajatus tässä, että laitetaan siis nämä levyt tähän näin. Ja vedetään tohon lattiaan viiva. Näkyy ihan tarpeeksi siinä. Sitten käännetään maksimit ja tehdään toinen viiva ja mitataan se. Eli siinä on aika lailla maksimit. No tosta kun sitä katsoo, niin se on semmonen ihan vähän nämä renkaat niin kuin tuossa palauttaa takasvaksen kääntää ja maksimit, se vähän nykäisee takaisinpäin. Se on joku 46-47 astetta. No nyt tuolla 60% säännöllä siitä tulisi 27,6 astetta ja 80% säännöllä 36,8 astetta.
Ja kun meillä sitä lock-kittiä ei ole, mutta toisaalta se ei ole ihan alkuperäinenkään toi kääntökulma, niin pitäisikö meidän vetää tuosta puolesta välistä? Mitäs siitä tulisi? Olisiko se sitten 32 vaikka pyöreästi? 32. Se kuulostaa aika hyvältä luvulta. Mennäänkö sillä? Eli yritetään kääntää pyörä tuohon 32 asteeseen, jolloin se olisi, tuossa on 40, hetkinen, miten tämä menikään 45, on tietenkin tuossa 40, siis tossa 32, asteikko väärinpäin, eihän tämmöistä ymmärrä. Tuo jos niinku lähellä. No joo, nyt se olisi niin lähellä 32 astetta, kun mä sen siihen saan. Eli ei varmaan lähelläkään, mutta kun ihan rajaton luotto tähän omaan tekemiseen, niin sillä mennään. Joo, eli siinä on niinku tällä hetkellä positiivista kamperia ton verran, 894, puoli astetta. Otetaan vähän poispäin ja mitataan uudelleen. Liikkuukohan se helpolla? Menee aika helposti. Sitten mitataan, mitä täällä tapahtuu. Se on muuten aika paljon kyllä sitä negatiivista kamperia, mitä tämän ohjeen mukaan tullaan laittamaan. Joo. 10 päässä oltaisiin vielä vähän. Täältäkin loppuu säätövarat. Nyt ollaan maksimeissa, tai ei aivan, tuosta leikkaamalla peltiä, mikä voitaisiin totta kai tehdä, niin saataisiin ihan vähän lisää ja varmaan päästä siihen. Mä luulen, että me annetaan se tässä vaiheessa olla. Eli meillä on jo aika paljon tuommoista staattista kamperia, kun nämä renkaat suoristaa, niin ne on ihan silmin nähden kyllä, sitä negatiivista kamperia on paljon. En tiedä, olisiko tämä tilanne eri nyt, jos me oltaisiin saatu vähän myös sitä kasteria lisättyä tähän. Sehän meillä on nyt vakio, niin silloin käykö siinä niin, että se pyörä silloin niin oikeenee aiemmin tuossa. Nyt on renkaat suorassa ja se nyt näkee jo, että sitä on aika reippaasti sitä negatiivista kamperia. Katsotaan vielä paljon se nyt sitten oikeasti tuossa on. Eli olisiko se 4,4. Ja se mikä mahdoton on toikaan kyllä, että paljon enemmänkin jengi käyttää. Tää nyt miettii, riittääkö toi? No 4,4 astetta negatiivista kamperia me saatiin, kaikki on nyt maksimeissaan. Joo, no mitataan huvikseen vielä missä astekulmassa, missä kääntökulmassa kamperi nollittuu. No ei se kaukana, se on 31 astetta ja siinä kääntökulmassa kamperi nollittuu. Joo. Sillä mennään sitten varmaan. Ei tässä oikein muutakaan voi. Seuraava varmaan olisi se kasterisäätö mahdollisuus, mikä pitäisi tehdä. Ja totta kai me voitaisiin tuo kaulus leikata tuosta pois. Se on täysin turha ja sillä saataisiin enemmän kamperia. Jossain välissä totta kai ehkä kääntökulmaakin lisää, mutta tää on jo hyvä parannus siihen vakioon varmasti. Laitetaan vielä pyörän kulmia kuntoon tällä naruvirityksellä. Mullahan tästä ihan hyviä kokemuksia silleen on, että se tuntui viime syksynä radalla ihan hyvältä näin säädettynä, eli varmaan tarkkuus riittänee tässä vaiheessa. Tää on vähän kehittynyt tää mun juttu, eli nyt mulla on 2 tämmöstä alumiinitankoa molemmissa päissä, mihin on tohon sahattu tollanen ura, jotta ne on täsmälleen samoilla etäisyyksillä. Olisihan se hyvä viedä varmaan jossakin välissä ihan oikeaan pyöräkulmien säätöön ja katsoa sieltä varsinkin, että
kuin lähelle tällä pääsee. Mullahan on se jonkun amerikkalaisen drifting-sankarin ohjeet, mitä tässä sai vinkkejä, niin tää säätöihin. En tiedä miten hyvin se nyt toimii tässä mun tapauksessa, mutta tää voisi olla hyvä lähtökohta. Yllättävän vaikea löytää mitään selkeää neuvoa, miten tää pitäisi tehdä. Etupää laitettaisiin vähän haritukselle, joko 0 tai vähän haritukselle. 0 olisi sellainen, että jos sillä jotain kadullakin ajaa, niin hyvä. Mutta mulla oli 0 silloin viime syksynä radalla. Toki siinä oli vakioalusta silloin, mutta se tuntui yllättävän niin kuin tunnottomalta siinä keskialueella. Eli ohjaus ei ikään kuin lähtenyt reagoimaan mihinkään siinä keskialueella. Ja mitä mä viimeksi on E36 ajanut, niin se oli tosi skarppi kyllä se ohjaus. Niin ehkä tällä sit, jos lähdetään maltillisesti vähän laittamaan haritusta, niin se voisi olla sitten ihan hyvä taakse, kampperi 0 ja sitten taas aurausta, vaikka oli ilmeisesti hyvä lähtökohta toi 1/8 tuumaa. Kokeillaan sillä. Aurauksien säätö on vähän vaikeeta, kun sä yhtä puolta säädät, niin lähtee ratti kääntymään, eli toisella puolella on tietenkin renkaan alla aina vähän vähemmän kitkaa ja se lähtee kääntymään siinä. No, nyt on viritetty tää tällä tavalla suoraan, eli ratti pysyy tuossa suorassa, niin päästään tuolta ruomaan noin kohilleen. No sitten takaa pitäisi saada kampperi siihen 0. Tällä hetkellä mennään jossakin aika reippaasti, eli missä kohtaa tulee se ton verran saadaan ottaa ulospäin. Eli noita tankoja lähdetään tosta kääntämään niinku kiinni päin. Nyt on kampperit nollattu, sitten se vielä se auraus, 1/8 tuumaa jotain. Reilu 3 milliä kokonaisaurausta. Avataan etukynkän kiinnitysruuvit ja laitetaan langat kohdalle ja säädetään se. No niin, jonkinlaiset perussäädöt nyt siihen ainakin saatiin. Ja mielenkiintoista sinänsä, että tämä taka, kun aurausta muuttaa, niin myös se vaikuttaa kampperiin. Niin niitä on nyt vähän vuorotellen tuossa justeerattu ja se jää vähän helppoa tuossa ollut. Ja sitten tuli todettua se, että rengas kun menee tuossa ylöspäin, niin haritus lisääntyy. Eli se varmaan selittää, minkä takia näihin nelikuutosiin tarvitaan aika reipas auraus tuonne taakse. Mittauksen tarkkuudesta en tiedä sillä tavalla. Se on varmaan maksimissaan sen, mitä tähän jaksaa nähdä vaivaa. Eli onhan tää aika vaivalloinen systeemi. Joo, muuten auto alkaisi olla aika valmis. Pestään se tosta vielä. Ja nyt kun katsoo tätä pihalla tätä tilannetta, niin täällähän on... Tää lumi ei tästä meinaa nyt millään lähteä sulamaan vaan, eikä tuu semmoista loppukirifiilistäkään ollenkaan. Tässä päästä varmaan testaamaan autoa jossain välissä. Ajatus on, että ehkä jotkut siirtokilvet voisi ottaa ja ainakin sen verran käydä katsomassa, että kaikki toimii ennen kuin lähdetään minnekään kauemmaksi. Mutta joo, pestään auto.